aikani kuriton. Pikkupoikanen kani ei oikeastaan ollenkaan olisi tahtunut olla kuriton. Hän yritti kyllä olla kiltti, mutta siitä ei vain tullut mitään. Hän häiritsi isää aamiaisella. Ja sitten häneltä tietysti kaatui maitolasi pöydälle. Eräänä päivänä kurittoman kanin isä sanoi, jos sinä yrität olla oikein kiltti tänään, minä tuon sinulle jotain mukavaa kaupungista. Kani lupasi olla niin kiltti kuin suinkin osasi. Hei sitten isä! Kanin äiti avasi television. Sieltä oli tulossa ohjelmaa, jossa eläimet esiintyivät, ja sellaisesta kani piti. Mutta kesken katselemisen kani meni vääntämään äänen niin kovaksi, että äiti säikähti hirveästi ja hyppäsi korkealle ilmaan. Poikanen Kani oli aikamoinen melumestari. Äiti antoi Kanille väriliituja ja paperia, jolle piirtää. Mutta katsoppa tästä kuvasta, mitä Kani Kuriton niillä liiduilla teki. Hyi sinua, miten sinä sotket, sanoi äiti ja passitti Kanin omaan huoneeseensa. Vähän ajan perästä äiti meni katsomaan, miten kani oikein viihtyi itsekseen. Kyllähän kani viihtyi, kun oli saanut aikaan tämmöisen sekasorron. Silloin äiti lähetti hänet ulos leikkimään. Kanin parhaan ystävän nimi oli Pupu Punalakki. Hän tuli heti ulos leikkimään kanin kanssa. He hyppäsivät ja juoksivat. He potkivat palloa, Kani äkkäsi kauniita keltaisia kukkia ja poimi muutaman. Silloin pupu juoksi kertomaan siitä kanin äidille. Ensin kanin äiti suuttui, mutta eihän hän hennonnut kania moittiakaan, kun kani oli poiminut kukat tuodakseen ne äidille. Ja sitten kani kaatoi parhaan ystävänsä pupun mutalätäkköön. No miksi? Siksipä tietysti, että pupu oli juossut kantelemaan. Pupu nousi yltä päältä mudassa ja meni kotiinsa itkien suoraa huutoa. Ja kun pupu oli tullut kotiin niin mutaisena, hänen äitinsä soitti heti kanin äidille. Kun minä vain tietäisin, mitä tekisin tuolle pojalle, Kanin äiti päivitteli. Mikset sinä voi olla yhtä kiltti kuin pupu? 12 kertaa sai äiti huudella ennen kuin kani totteli ja tuli sisään syömään. Ja pöytään päästyään hän ei tahtonut syödä voileipää, jonka päällä oli munaa. Eikä hän tahtonut syödä juustoa, eikä hän tahtonut juoda maitolasiaan tyhjäksi, eikä hän syönyt voileivästä kuin puolet. Eikä hän missään tapauksessa tahtonut nukkua päiväunia. Ai ai miten kuriton kani. Kani meni huoneeseensa, mutta ei mennyt sänkyyn ennen kuin kuuli äidin tulevan. Silloin hän kapaisi vuoteeseen vaatteet päällä ja oli nukkuvinaan. Se lurjus. Päiväunien jälkeen kanin piti taas mennä ulos leikkimään. Mutta hänpä menikin isän työkaluvajaan. Siellä hän ajoi takaa kärpästä ja kaatoi väripurkin lattialle. Hän kävi kanatarhassa kanoja tervehtimässä. Ja kun hän lähti pois sieltä, häneltä jäi veräjä auki niin, että kanat pääsivät karkuun. Kun kanin isä tuli kotiin, hän kysyi, No, onko kani nyt ollut kiltti minun poissa ollessani? Onhan hän, kanin äiti vastasi. Kani on ollut niin kiltti, että niinpä kani sai isältä ne mukavat tuliaiset. Ja sitten käytiin pöytään syömään päivällistä. Pian olikin kanin aika mennä nukkumaan. Hän sanoi hyvää yötä ja antoi suukon äidille ja isälle. Ja sitten hän sai ratsastaa isän selässä omaan huoneeseensa. Mutta sen sijaan, että olisi nukkunut, kani huusi, että hän tahtoi saada lasin vettä. Ja sitten hän huusi, että hän tahtoi mennä kylpyhuoneeseen. Lopulta äiti tuli ja sanoi, että nyt Kanin täytyi olla hiljaa ja nukkua. Ja hän sanoi, että äidistä on niin ikävää, kun Kani oli niin kuriton. Mutta Kani ei olisi tahtonut, että äidillä oli ikävää hänen takiaan, sillä hän piti äidistä oikein kovasti. Ja niinpä Kani lupasi yrittää olla oikein kiltisti huomenna. Seuraavana päivänä Kani sitten teki parhaansa ollakseen kiltti. Hän ei häirinnyt isää aamiaisella, hän ei kaatanut maitolasia pöydälle, hän söi lounas kaiken, mitä eteen oli pantu. Hän meni kiltisti nukkumaan päiväunensa, hän leikki ulkona pupun kanssa riitelemättä. Kani oli kerta kaikkiaan niin kiltti, ettei äidin tarvinnut torua häntä yhtään kertaa. Oli oikein mukavaa olla kiltti. Ja päivällisen jälkeen, vähän ennen kuin kanin piti mennä nukkumaan, kani otti esiin hienon vesivärilaatikkonsa, jonka oli eilen saanut isältä tuliaisiksi, ja maalasi itsestään seinälle komean muotokuvan. Hän maalasi sen siihen lahjaksi äidille. Ja sen alle hän maalasi isoin kirjaimin. Kani tykkää äidistä. Ja äiti tuli ja näki sen ja otti kanin syliinsä ja sanoi, kyllä äitikin tykkää pienestä kurittomasta kanistaan.